Autojen määrän arvioidaan kaksinkertaistuvan muutamassa vuodessa. Siksi autojen koko elinkaaren aiheuttamaa ympäristörasitusta on alennettava merkittävästi. Tähän Toyota on investoinut vuosittain yli 5 miljardia euroa. 10 vuotta sitten teimme läpimurron markkinoiden ensimmäisellä hybridiautolla. Tänään yli 1 miljoona hybridiautoamme keventävät liikenteen päästöjä. Olemme ottaneet merkittäviä edistysaskeleita myös auton valmistuksessa ja kierrätyksessä. Yksikään Euroopan tehtaamme ei tuota enää lainkaan kaatopaikkajätettä. Tavoitteenamme on täysin kierrätettävä ja päästötön auto.